Tervepä terve sinne kotikatsomoihin täältä Videospacesta ja tervetuloa taas Video Unboxerin maailmaan. Juu, nyt sitä on pikkuhiljaa toivottu tosta Vapusta ja Vapun live-lähetyksestä, mikä oli varsin muikea. Ui, on kyllä tosi tyytyväinen siihen lähetykseen, että paikalla oli siis yllättävän paljon jengiä ja yllättävän paljon sain kommentteja siihen, live-kommentointia siihen, mitä mä kattelin. Eli siis ideahan oli se, että vappuaattona mä tuossa pyörittelin kello 1 alkaen vähän videoita tuossa livenä, ja mä pyöritin, ensin mä aloitin Auvo ja Kultsi, Cliffa hei elokuvalla, sen jälkeen Visa Mäkisen Yön saalistajat elokuvana, ja lopuksi sitten vielä bonuksena pistin kaupan päälle vielä Katujen kuningas-elokuvan vuodelta 1985, on se nyt aivan väärin muista, että se on silloin tehty. Mutta joo, oikein hyvä kokeilu, ja siis aivan varmasti teen lisää muitakin live-lähetyksiä. Mä sain paljon ideoita, mitä mä voisin tehdä siinä livenä. Esimerkiksi mä voisin vaikka unboxata livenä, niin kun siis ei se niin kuin varmaan tämä laatu ei kyllä kärsisi yhtään mitään, vaikka mä livenä teen. Ja se on hienoa, että niin kuin siis kutsuu tällään, niin ihmisiä osallistuun tällään ja näin poispäin. Ja siis niin kuin me voidaan trash-videolla tehdä, me voidaan hikisten leffanorttien kanssa tehdä tämä sama juttu, että niin kuin kyllä tässä varmasti tulee jotain mielenkiintoisia live-hommia. Ja mä lupasin tuossa jo kommenteissa, että niin kuin tämän kuun aikana vien teen ainakin Videospacen kanssa toisen live-kommentaarin sitten. Ainoa mikä mua harmitti, että heti tuli saatana copyright-flaggi, tuli siihen videoon. Ja siis niin kuin mistä se tuli? No, ei niin kuin mistään niistä elokuvista, vaan niin kuin jumalauta Visa Mäkinen, senkin perkele. Niin kuin. Siis Visa Mäkisen elokuvan soundtrackillä on tää biisi, mitä mä hyräilenkin siinä parin keikin. Niin siitä mä sain copyright-huomautuksen, että se on joku biisi, joku jenkkiläisen jazz-artistin 70-luvulla levyttämä biisi. Ja mä oon aivan vitun saletti, että Visa Mäkinen ei ole kyllä ikinä niin kuin, ei ole ilmoittanut tätä kyllä mihinkään teostoon, että hän käyttää tätä biisiä elokuvassaan. Että siitä sitten sain sitten, mä en muista mikä sen nimi oli, mutta niin kuin, siitä sain varoituksen, että täytyy keksiä joku juttu, että niin kuin, ei tulisi tommosia. Mutta hei, se siitä. Nyt mennään eteenpäin, jätetään vappu taakse ja avataan tästä vaikka boksia sitten. Mutta ei mennä asioiden eteen. Tässähän on mulla mail call. Kyllä. Ai, pirulauta vieköön. Sitten meillä on mail callissa. Voittamaton Zorro, varjojen sankari astuu esiin. Ui, Charles Quine, Mario Pianconte. Ja ui vittu, ui saatana, kolmoskanavan tuotantoa, saakeli. Mä oon heikkoina näihin kolmoskanavan kasettiin, koska näissä on tämmönen mukava yhtenäinen touchi näissä kaseteissa. Nää jostain syystä on ihan törkeä harvinaisia nää kolmoskanavan kasetit, ainakin nykyään. Että sain tästäkin satanan paskalekelasta, tää on varmasti niinku äärimmäisen huono elokuva. Tästäkin jouduin maksaa huutonetissä 40, saatana viekö. Ja muutenkin siellä on tämmönen kisa ollut näistä kolmoskanavista, nyt siellä oli kannettomia kolmoskanavia, ja niistäkin joutuu pulittamaan ihan sikana, mutta tietysti kauhukin sarja on kyllä erikseen, että mutta nämä on kyllä jumalauta hinnoissaan, että en tiedä vielä mihinkä, kuinka asti nämä noteerataan sitten, että nämä on kyllä niin kuin paljon harvinaisia kansita. Tämä on varmaan sitä keskitasoa, tämä voittamaton Zorro. Siis minä en ole aikaisemmin nähnyt tuota myynnissä, mutta niin kuin, siis jos se olisi joku niistä kauhukinoista, niin mä luulen, että se saattaisi nykyään, niin kuin oli kauhukino mikä tahansa, saattaa hypähtää tuosta niin kuin varmaan yli satkuun. Mulla löytyy kauhukinoista ainoastaan yksi kasetti, eli toi Pierce Haggardin Blood on Satan's Claw, eli paholaisen kynsikö se oli. Joo, että niin kuin voi olla kyllä arvokas nauha sekin kyllä. Mutta semmoinen on Zorro-tarina. Ja sitten meillä on, ui saatana, MGM:n perkele hopeakantista superjeparia. Tääkin on semmoinen kasetti, että okei, no nyt mä ihan kohtalaisen edukkaasti, en maksanut kuin vissiin 20 tästä, mutta niin kuin sain, mutta niin kuin nääkin just nää Esselten hopeakantiset MGM-leffa julkaisut, nääkin alkaa olemaan saakeli harvinaisia. Ja mä muistan, tää oli, tätä oli vaivaksi asti silloin niin kuin Tampereen tuolla elokuva-aitassa Laukontorilla. Tätä oli aina 30 markalla ja mä en ikinä ottanut, siis jokseenkin ehkä kämäsesti sen
niinku taituruuden kannen perusteella tämä on niinku tosi huono resoluutio, mä en tiedä kuinka hyvin se välittyy siinä. Mutta se oli niinku vähän semmonen, mikä piti tota noin, niin mut loitolla tästä. Ja näin, mutta onhan tässä hyviä tekijöitä, siis siinä on toi Gordon Parks on ohjannut, mikä on mun mielestä, onko se Shaft's Peak Scoren ohjannut. Ja tää on varmaan jostain 73 vuodelta, eli tää nyt ei välttämättä blaxploitaatio, mutta siis about samiin aikoihin, kun ensimmäinen Shaft on kuvattu. Että varmasti on hyvä 70-luvun action vilimi. Joo, kyllä, super jepari. Ja sitten vielä kuules Klaus Kinskiä siitä jälkkäriksi vielä, Klaus Kinuski, niin Edgar Wallace, Sininen käsi, Arctic Video julkaisu, eli nämä on näitä saksalaisia dekkarielokuvia. Ja siis nämä ei usein kyllä näitä enää Arctic Videotakaan liiku kyllä, ja siis aikaisemmin mulla oli tämä, ja mä vein niitä silloin rajusti tyhjensi hyllyjä, niin tämä oli yksi niistä, minkä mä vein pois, vaikka siis sinänsä tämä oli muistaakseni ihan ok leffa kyllä, mutta mä ajattelin, että mä en tätä kyllä varmaan jaksa enää uudestaan katsoa, koska siis mä en ole mikään dekkarimies. Niin vein silloin pois, ja niin kuin mä oon tässä tokassu kavereille sitten, että tyhmästä päästä vanhempana kärsii lompakko sitten, että tääkin piti sitten uudestaan hyllyyn haalia sitten. Joo, semmoset oli mail callissa tänään sitten, mutta aletaan kattoon sitten vähän, mitäs täällä laatikossa on. Kovin kellertävän näköistä, niin kuin, mutta, eli siis kellertävällä mä tarkoitan Esseltä videon keltakantisia. Explorers. Joo, tutkimusmatkailija. Tässä on tämmöistä hienoa 80-luvun tämmöistä fantasia, teini, elokuva, touchi ja tämmöiset värit. I like it. Niin kuin, siis kaikki tämä sommitelma, tästä niin kuin huokuu tämmöinen Spielbergiläinen koulukunta tästä kansitaiteesta. Ja mä en kyllä tiedä, mikä tämä tämmöinen Explorers on, mutta 85 vuonna se on tehty. En ole varmaan ikinä nähnyt, ja tämä selvästi joku tämmöinen ETtä rahastaan. Tullut elokuva sitten. Oi saatana, Joe Danten ohjaama. No helvetti vieköön, saatana. Ethan Hawke, River Phoenix. Okei, ainakin kovat näyttelijät, vaikka ne on tässä varmaan aika kiluja kyllä, mutta Joe Danten ohjaama. Siis aina löytyy silloin tällöin Joe Dante elokuvia, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Saatika edes kuullut. Ne oli muutama vuosi sitten niin kuin The Burbs. Niin kuin en mä ollut kuullut, tiedätkö, niin kuin olin mä varmaan kuullut, mutta jotenkin niin kuin, okei, se oli Tom Hanksin elokuva ja sitten niin kuin se ei ollut sillain kauheasti kiinnostanut ja näyttää tällä komedia-elokuvalta, mutta se oli Joe Dante-filmi ja ihan hyvä filmi semmoinen olikin kyllä. Ei nyt mikään kuulemaan klassikko, mutta kannattaa ehdottomasti katsoa ja varmaan Explorersille annan kyllä helposti mahdollisuuden. On tää kansio, niin saakeli hieno. Joo. Mikä sitten? Isä, Jack Lemmon, Ted Danson. No niin, nyt on varmasti tosi ratkiriemukas koko perheen elokuva. Kyllä, Dad, elokuva teatterissa sallittu ikäraja. Okei, Jack Lemmon, Ted Danson ja tähtitrio, hänen äitinsä saa sydänkohtaus, John Palakotin. No joo, tää on just tätä. Varmaan ihan kiva tämmönen niin kun maanantai-ehtoon elokuva. Aavikko Rotat, nonni, mikäs tää on sitten, joku astetta rajumpi vilmi. Scott Plank, Scott Paulin, Tony Varmby on ohjannut Universal City Studios, olisiko tää joku TV-elokuva sitten nää. Näistä ei ikinä oikein päälle päin nää, onks TV-elokuva vai ei, mutta viimeistään IMDb sen tietää kertoa. Tehokas komedia, täynnä vaihdekkaita takoajoja ja vuosisadan vähiten lainkuulijallisin poliisi etunenässä. Nooni. Se on semmonen vilmi. Okei. No sitten keskiöön pako. No tää mulla varmaan onkin hyllyssä. Tää ei välttämättä esittelyä kauheasti kaipaa. Eli Robert De Niro ja sitten toi kukas tää toinen oli. No Japhet Kotto on siinä kanssa. Ja Joe Pantoliano ja Martin Brestin ohjaama. Oliko Martin Brest ohjannut jonkun toisen action-komedia? Mutta siis ihan ok leffahan tää on. Tää on semmonen, ei nyt välttämättä mun niinku ihan suosikkeimpia oo. Mutta niinku täytyy kyllä myöntää, että hyvin vähän mä oon tätä, ehkä varmaan kerran joskus telkkarista nähnyt jotain semmoista. Mutta siis tää mulla varmasti on tuolla jossain. Täytyy vielä tarkastaa. Perhe on paras.
Onko se TV Martin? Kyllä. Se voi sattua sinullekin. All right. Ron Howardin elokuva. Okei. Parenthood. Ja vuosi oli 89. Jälleen kerran on Steve Martin elokuva, josta en ole kuullut. Se on tehnyt, se mies on tehnyt paljon komedioita. Ja monet on just tämmösiä. Joo. Sen takavat Steve Martin ja Tom Amadeus Hulce ja monet muut tähtikaarin näyttelijät. Okei, Jill Bugman on kolmen lapsen isä, joka tietää, että kasvattaminen ei aina ole ruusulla tanssimista. En nyttiä. No okei, sitten monet tytöt, jotka ne eivät tietysti näitä videoita katsele, mutta jos katselivat, olisi vaan tämän Crybaby, voi joi, kun se on hyvä filmi, voi joi, kun se on niin hyvä filmi. Eli John Watersin Crybaby, ja varmaan niin edelleen tänä päivänäkin John Watersin kevyesti suosituin elokuva. John Watershan on minun mielestäni tehnyt paljon paremmankin elokuvan, jonka nimi on Pink Flamingos. Mutta se nyt ei sattuneesta syystä sisällä Johnny Deppiä, eikä se ole niin suosittu kyllä. Mutta tämä on niitä kumpaakin. Joo, eli tästäkin on tosi kauan aikaa, kun mä oon katsellut tämän, ja eikös täällä ole jonkin sortin musikaalielokuva, taisi olla kyllä. Joo, tämmönen fiftari juttu. Joo, mutta kaikki on varmasti nähnyt sen, niin sitä mun ei tarvii ehkä puhua niin hirveästi. Apassien kauhu, no niin, perkele, kirves kädessä ja dynamiitti toisessa, no niin, mitäs täällä lukee? Apassit pelkäsivät vain yhtä valkoista miestä. Hän oli säälittämpi ja kostanhimoisempi kuin kukaan intiani soturi. Kukas tätä kauhua näyttelee? Richard Crenna vai? Vai kuka? Bekim Fehmiu. Mutta Richard Crenna, toivottavasti Richard. Ja mitä? Ricardo Montalbankin siinä on. Toivottavasti varmaan näyttelee Ricardo Montalban, eli siis Star Trekistä Khan, näyttelee inkkaria, ihan varmasti näyttelee. Joo, ja elokuvan oikea nimi oli The Deserter. No niin, tämähän voi olla jokseenkin mielenkiintoinen westerni, se en siis ole ikinä nähnyt. Mutta Chuck Connors, Richard Crenna ja Ricardo Montalban. Mitä sä, sanoinko mä Chuck Norris äsken? Ei, siis mä tarkoitin Chuck Connors. En tiedä, voi olla, että sanoin oikein, voi olla, että en. No okei, Tom Cruise, syntynyt 4. kuuta. No, tää on ihan ok leffa, ja ei nyt puhuta mistään harvinaisuuksia, ei tietenkään puhuta. Mainstreami-filmi, Oliver Stonein filmi, ja itse asiassa, koska se nyt oli, tästä on varmaan vuosi tai pari aikaa, kun hikisiin leffanörtteihin arvosteltiin Vietnam-elokuvia, ja tää oli yksi niistä. Mä en millään muista, puhuttiinko me tästä. En muista kyllä, mutta niin kuin, siis mä kattelin tän kyllä, ja siis kyllä tää on hyvä, siis ei tää nyt varsinaisesti Vietnam-elokuva on, mutta draama-elokuva tästä äijästä, joka menettää jalkansa tuo Vietnamissa, ja se joutuu pyörätuoliin, ja sit se alkaa niin kuin, se on ennen sotaa menossa, se on tosi semmonen niin kuin pro-sota, mutta sit se alkaa vastustaa sotaa, ja siinähän tapahtuu kaikkea, ja tosiaan niin kuin, hyvin stonemaisesti ohjattu ja tällä erittäin niin kuin vahvasti ottaa kantaa kyllä niin kuin USAn osallisuuteen Vietnamin sodassa, mikä hän siis oli täysin täyttä paskaa. Niin kuin kaikki, jotka te olette katsoneet Yle Teemalta Vietnam 10-osaisen sarjan, niin kannattaa, te tiedätte sen, mutta niin kuin, jos te ette ole nähnyt, niin kannattaa ehdottomasti katsoa. Se oli erinomainen dokumenttisarja, jossa siellä vielä on. Joo. Born of 4th of July. Ja sitten meillä on Bill Murray elokuvassa Haamujen kosto, eli Scrooged. Joo, mikäs tää vuosi on? 88. Jäi, mä muistan tän, kun tää tuli elokuviin. Ja sitten mentiinkö me peräti kattoon tätä? Mä en muista, että me oltais menty kattoon, mutta sen mä muistan, että meidän ainakin piti mennä siis kavereitten kanssa kattoon. Ja me oltais jo, ei me oltais kyllä päästy. Tässä oli 14 ikäraja. Siis mä oon ollut silloin 8 vanha, tai no todennäköisesti on vuotta myöhemmin tullut Suomeen, niin mä olen ollut silloin peräti 9 vanha, niin oli silleen, että niinku mietittiin, että oi, tää pitää nähdä, tää on niinku Ghostbusters, mutta niinku, tää oli kieltämättä tää suomenkielinen nimi, ja Bill Murray kannessa, ja sitten haamuja siellä taustalla, tää kieltämättä vähän hämää, että niinku, tiedätkö, kiluja, jotka on just niinku innoissaan Ghostbustersista ja sen jatko-osasta, vai tuliko se jatko-osa, tuli vissiin ton jälkeen,
No anyway, me luultiin, että tämä on Ghostbusters 2, ja se on niinku Revenge of the Ghosts. Oltiin, oi, vittu, se oli kyllä paras. Ja sitten joku meistä sattui ehkä varmaan osata lukea, ja sitten niinku luettiin arvostelua, ja sitten, ei vittu, tämä ei, mutta tällä ei ole mitään tekemistä ton Ghostbustersin kanssa. Mutta sitten onhan toi hyvä leffa, että tästä ei ihan kauhean kauan ole, kun tai silloin kun se oli Netflixissä, niin katsoin sen. Ja siis tämähän on Richard Donnerin ohjaama. Kyllä, tämä oikein hauska komedia kyllä, että kannattaa tämäkin katsoa. Vaikkei se nyt olekaan Revenge of the Ghosts, Ghostbusters 2. Damn. Sitten kaupungin nopeimmat gytät. Noni. Billy Crystal ja sitten tämä, kukas tämä nyt oli tämä? Tämä on Gregory Hines, joo, tämähän on ihan hauska. Ja Peter Hyamsi ohjaama, eli Peter Hyams on ohjannut muun muassa Van Damme-elokuvassa Sudden Death, jos sen, ja Time Cup, jos sen nyt ihan väärin muista. Muistaakseni ihan mukiin menevä toimintakomedia, ei nyt todellakaan mitään A-listaa, mutta niin kuin, kyllähän näitä ilokseen katsoo. Ja jotenkin toi Billy Crystal on vaikea jotenkin mieltää niin toteeksi action-äijäksi, mutta niin kuin, tässähän se kyllä heiluttaa pyssyjä. Ja no, enimmäkseen varmaan muistaakseni naurattaa tyyppejä. Joo. Tässä ei näköjään valtion elokuvatarkastaman tarraa, eli tää on julkaistu niin kuin, tää on vuodelta 86, eli ennen videolakia tää kasetti on tuotu sitten. Elokuvateatterissa K16, no ei tää nyt kyllä mikään väkivaltaorgio kyllä, orgia kyllä varmasti ollutkaan. Sitten tää on tämmönen, mistä mä en tiedä kyllä mitään. Kuuma saalis, Miami-kaupungin, jossa rikollisuus kannattaa, ellet ole yksinkertainen poliisi. Joo. Mä Early Ermi, joka muuten, oliko se peräti tällä viikolla vai viime viikolla, nukkui sitten pois. Eri Early Ermi, rauha hänen sielulleen, on siis niin kuin eniten tunnettu roolistaan täällä Private, kukasta oli se kouluttaja siinä Full Metal Jacketissa, kaikki sen muistaa kyllä. Mä en, miten, mikä se oli toi Gunnery jotain, mutta niinku, joo, en muista nyt sitten sitä hahmon nimeä, mutta siitä se parhaiten tunnetaan, vaikka Early Ermi hän teki kyllä paljon muitakin hyviä rooleja, ja se oli niinku varsin kyllä, siis niinku aika luontainen näyttelijä kyllä, vaikka eihän se näyttelijä ollutkaan niinku ollenkaan niinku ammatiltaan, mutta niinku sehän oli sitten meni kouluttaa, tai antaa neuvoja niille näyttelijöille, joiden piti esittää Full Metal Jacketissa sitä kouluttajaa, mutta niin kun, sit se oli lopulta sanonut, mennyt huutaan Stanley Kubrickille, että vittu, kuuleksä, saatana, näin vittu näyttele, näin vittu osaan näytellä, saatana, me vittu, anna mulle vittu Kimi Ten, niin kun mä näytän, miten näiden jätkien pitäisi näytellä, että mun pitää näytellä sitä, ja Kubrick oli varmaan sitä nyt, okei, hei vittu, you're the man, vittu, sä tulet näyttelemään tätä äijää. Niin se pitää hommat kato tehdä. Ja muistakaa mennä huutaan ohjaajille. Säätänä runkko, vittu, mä osaan näytellä. Muut on ihan paskaa, säätänä. Gang Ho! Kaasu pohjaan. Komedia ilman jarruja. Oho, mikäs tää tämmönen Gang Ho? Taas on Ron Howardin filmi kyseessä. Michael Keaton elokuva. Okei. Noni, tässä on ainakin kovat tekijät ja 86 vuodelta. Tämähän voi olla ihan hyvä. Miten mä oon ikinä kuullut tämmöisestä? Tai en ainakaan just nyt muista tästä tämmöistä. Täysosimien Splash, loiskahdus ja kokoon nuoruuden lähde tekijän Ron Howardin hauska ja vauhdikas farssi. Onks tää joku tätä joku? En mä jaksanut lukea. No, okei. Okay. Erittäin mielenkiintoinen kyllä, ja hauska kansi kyllä, tässä tapahtuu taas paljon tämmöinen maalattu kansi suoraan 80-luvulta. Silloin kyllä osattiin tehdä hyviä, oi. Joo. Texasin hurjat, nonni. Michael Gordonin ohjaava elokuva, jossa näyttelee Peter Graves, alright. Tää on sitten varmaan vähän jotain vanhempaa, no niin, 66 vuodelta. Elokuvateatterissa K18, ei K18, vaan K8. No, sähäkkä lännen elokuva, joka pursuaa pistoolien pauketta, väkivaltaisia yhteenottoja ja sotaisia punanahkoja keskellä villeintä Texasia. No, mä vähän rohkenen epäillä, että tää ei ole mikään älyttömän väkivaltaisia nämä yhteenotot tässä, koska ikäraja on todellakin vaan K8. Ja hei, Alain Delon näyttelee siinä. Ja siis vuosi on ollut 66, kun tämä on tullut, ja silloinkin saanut jo ikärään 8 vuotta, joten ei nyt tässä varmaan
ketään kyllä nykykatsojaa kauheasti sokerata kyllä sen tarjoamalla väkivalta viihteelle. Sitten Anna palaa, Richard Dreyfuss, se on tämmönen ravihuijari, joo. Tää on jokseenkin tuttu filmi kyllä, varmaan ihan kerran katsottavaa viihdettä kyllä, mutta niin kun, ei mulla nyt oikeastaan sen enempää sanottavaa tästä ole, että niin. Sitten Bates Motel. No niin, kaikkihan tietää Norman Batesi. Ja tuota noin, niin kaikki tietää Psycho 1234. Mutta tämä ilmeisesti Bates Motel on se TV-sarja spin-off, mikä näistä elokuvista tehtiin sitten. Minäs vuonna tämä on tehty? 87, joo. Eli mä en ole ikinä varmaan nähnyt yhtäkään Bates Motelin jaksoja. Siis mä luulisin, että siis en ole ihan hirveästi menettänyt mitään, mutta tietysti kannattaa kertoa, jos tässä nyt sattuisi olemaan jotain katsottavaa. Pelottavalta, mutta myös hauska elokuva mainekkaasta motellista, jossa Norman Bates toteutti äitinsä verisiä käskyjä. Alex West on hoidossa mielessä, siis mitä tässä ei se ole Norman Bates? Tässä on ilmeisesti joku toinen tyyppi, mikä ostaa Bates-motelin tai jotain. No. Okei. Okay. Onko mahdollista, että rouva Bates jälleen teroittelee veistään, vai haluaako joku toinen motellin itselleen? Siis onko tämä TV-sarja vai onko tämä niinku, siis ihan niinku joku leffa? En mä tiedä. Kertokaa mulle kommenteissa. Mä tykkään kommenteista ja kertomisesta. Mä oon niin tyhmä, että mä en tajua itse. Paluu laineille. Uuden aallon surffauskomedia. No jopas. Jopas jotakin. Lyndon Hobbs ohjaama elokuva, missä näyttelee Frank Mancuso Jr. on tää Paramountin pamppu tohon aikaan, minkä johdosta esimerkiksi tehtiin monta Friday the 13th elokuvaa, kyllä. P.V. Herman näyttelee siinä. No niin, kaikkihan tietää P.V. Hermanin, se on kyllä sairaannäköinen äijä. Ja Stephen Dorff, taitaa olla Stephen Dorffin aika lailla ensimmäisiä roolejaan tässä sitten. Valmistuu vuosi nimittäin on 87. Frankie on menestyvä myyjä ja hänen vaimonsa Annette on tavallinen kotirouva. Päästäkseen pois arjen huolista hän matkustaa koko perhe Kalifornian lomalle. No niin, surffauskilpailu ja sen semmoista on odotettavissa. No mutta siihen loppu Esselte, ja sitten tässä on pari sekalaista. Stoner-kiviäkin kovempi. Ui, Stoner löytyy kyllä hyllystä. Mitenköhän tää on taas eksinyt tuplakappale tonne avattaviin kasetteihin. Mutta Stoner löytyy hyllystä. Ne, ketkä kaipaa Golden Harvest-tuotantoa, jossa näyttelee 007 George Lazenby, niin täältä pesee. Tässä justin on tää hyvä. George 007 Lazenby, niin kuin siis tossa on kyllä selvä copyright violation kyllä heti tuossa julisteessa. Tossa kyllä, että niin kuin nykyään et sä vois kyllä ihan 007 pistää niin kuin mihin tahansa tuolla, ettei joku niin kuin alkaa sitä hei, onko sulla tuohon trademarkkiin niin kuin oikeus. Mutta joo, tämä on nähnyt ja tämä on varsin hauska toiminta elokuva, kyllä. Että niin kuin, nämä on näitä United-filmin, muistaakseni tämä oli Suomessa kielletty vielä, tämä niin kuin kasetti, että tässä on kovaa karate-kuvausta, jos joku tämmöistä kaipaa hyllyynsä sitten. Jotain huumehommaa siellä oli sitten, George Lazenby pisti lätyn lätiseen sitten. Ui, hyvää matskua, kyllä, pistetään tuohon siihen. Angels of the City, kaupungin enkelit, aistillisen vaarallinen, sihisevän kuuma, salaperäisen kuolettava. No vittu siis, tää on ihan varmasti mulla ollut aikaisemmin kyllä. Ihan varmasti, mutta joo, tässä on näköjään kaikkea tommosia tyttöjä, joo, ilmeisesti just jotain tämmöstä, mä arvasin PM Entertainmentin taattua roskaa kyllä, mahdollisesti videolle vielä kuvattu. Välkyvät valot, sampanja ja päättymätön seksin ja huumeiden tarjonta saa valtaansa kenet tahansa kiltin herkkäuskoisen tytön. Prostituution kannattava vaarallinen maailma ei ole koulutytön paikka, mutta nämä tytöt selviytyvät loistavasti kaupungin enkeleinä. No, eihän siinä sitten mitään. Kiva kun kerroitte, mun ei tarvitse katsoa. En ole ihan varma, oliko mulla toi jo yhdessä, en tiedä. Mutta sitten vielä, ui, vittu, lihaa tohtori Jacksonille, niin, ui, Star-videon kasetti, niin, voi vittu, Cut at or Dr. Jackson, kyllä.
Ohjaus Rainer Erier, Jutta Spaidela, Wolf Roth, Väri Vilmi. Joo, eli siis saksalainen filmi tää on, ja muistaakseni tässä oli jopa puhe oli saksaksi. Ja tää mulla joskus olikin hyllyssä jo tosi pitkään, ja niinku oikeastaan vain ja ainoastaan sen takia, koska tässä on niin siisti tää suomen kielen, niin lihaa tohtori Jacksonille. Mutta sitten siinä suuressa filmin tyhjennyksessä, minkä mä silloin joskus 90-luvulla tein, toin, kun olin niin tyhmä pikkupoika, niin hävitin sitten lihaa tohtori Jacksonille, ja mä oon sitä sen jälkeen niin kuin päivittäin itkenyt sen perään. No en nyt ehkä ihan, no ehkä vähän, mutta niin kuin, joo, siis se harmitti silloin tosi paljon, että vittu, ja siis tää on nykyään, niin kuin, tästä saa maksaa jo niin kuin hunajaa, jos tää nyt ylipäänsä saakeli näkyy myynnissä. Mutta tää nyt sattuu olemaan tässä laatikossa, joten on kyllä saatanan iloinen. Ja leffa, niin kuin, ei, mä en millään muista, mitä tässä tapahtui, mutta niin kuin, vähän semmoinen, oliko tämä vähän niin kuin Texas Chainsaw Massacre, tyylinen kopio, paitsi ne ajeli ambulanssille, siis ei tietenkään mitenkään niin hyvä kuin Texas Chainsaw Massacre, mutta niin kuin, jotain tämän tyylistä. Ne pöllii ihmisiltä elimeltä. Ja siksi tämä niin kuin kaikkein paras läppä tässä on, juoskaa maksanne edestä. Lihaa tohtori Jacksonille. Viiltävä shokkiuutuus. Häämatka, joka päättyy kauhuun ja pelkoon. Juoskaa maksanne edestä. No niin, siinä on kyllä jollain välähtänyt. Aivan mahtava, mahtava slogan kyllä. Yes, vihdoinkin lihaa tohtori Jacksonia on saapunut takaisin, kyllä. Aivan, aivan sika hienoa. Mutta vielä hienompaa on tietysti aina supersäkki. Supersäkki! Ui! Mitäs sieltä löytyy, vittu? Sateenkaarta, jumalauta, sateenkaarta. Eikä ihan mitä tahansa sateenkaarta, vaan niin kun nyt tulee Italo-krimiä, iskuryhmä. Elikäs oikee nimi tän tais olla. Mikä helvet? Stunt Squad on tän oikee nimi. Ja kuulkaas, pääosissa on henkilöitä, että mä en tunne, mutta siis niin kun takakansi sen kaikkin kertoo. Milanolainen gangsteriryhmä suojelee liikkeenomistajia. Eräs baarinomistaja hidastelee maksunsa kanssa ja saa muille varoitukseksi rangaistuksen. Poliisin erikoisosasto pääsee jyvälle asiasta. Taistelu gangstereita vastaan on alkanut. Ohi, jui. Ai saatana, se on kyllä hienoa. Ja se niinku, tää olisi niinku varmasti lähemmäs 100 euron kasetti, ellei varmaan kalliimpi kyllä niinku, että kyllä. En ole ikinä nähnyt iskuryhmää kyllä myynnissä. Ja siis niin kuin monet keräilijät, tai siis useimmat keräilijät, jotka haalii nimenomaan sateenkaaria hyllyissä, ei niistä kyllä hevillä luovu. Ja koska tämä on VHS-julkaisu, niin on se kyllä niin kuin varmasti arvossaan kyllä, että pitäisikö oikein kokeilla, pistää huutanettiin, että huutakaa siitä, jos joku tarjoisi jotain. Ehkä niin kuin, jos joku tarjoisi vaikka euron tai jotain. Joo, mutta ai saatana. Siis mähän on aikaisemmin uhonnut sitä, että niinku vittu, että kyllä niinku, siis kaikki sateenkaaret kuuluu supersäkkiin ja tuolla muuten pari sateenkaarta vielä tulossa lisää. Mutta niinku, kyllä tämä on niinku erittäin hieno löytö. Löytö kyllä niinku tämä. Menee kunnialla tonne hyllyyn sitten muiden sateenkaarien viereen, joita muuten taitaa olla kohta vähän vajaa 30. Jotain 30 niitä taitaa olla. Mun täytyy joskus tehdä sen spesiaalivideo. Ehkä mä sitten, mä oon suunnitellut siis, sit kun mä saan nää unboxattua nää kasetit, niin mä alan tekemään vähän sellaisia spesiaalivideoita. Oli se sitten levittäjä tai ohjaaja tai näyttelijä, niin vähän käyn läpi tarkemmin niitä tuotantoja. Annan ehkä jonkinlaisen arvion sitten. Niitähän mä voisin tehdä livenä, että voisitte heittää kommentteja sitten. Onko teillä mitään ideoita, mitä mä voisin heittää? Heittäkää ihmeessä kommenttikenttä, koska niin kun minä pidän ideoista. Ja hei, mä vähän niin kuin mietin, että tätä videoa mä en enää julkaise Facebookiin, koska mä haluan keskittää nimenomaan kaikki katsojat YouTubeen. Mä toki jaan linkin kyllä Facebookiin, mutta se vähän vituttaa se Facebookin politiikka siinä mielessä, että niin kuin ne yrittää vaan koko ajan rajoittaa sitä näkyvyyttä. Että jos mä tuotan sisältöä sinne, niin ei se näy kellekään siellä, koska mun pitäisi maksaa siitä, että niin kuin se näkyy ihmisille. Mutta niin kuin YouTubessa taas asia on täsmälleen päinvastoin. Ne maksaa mulle siitä, että niin kuin niitä videoita näytetään. Joten niin kuin, hei, do the math, mitä kannattaa tehdä. Niin, näin se vaan on. Muistakaa se, jotka aloitte tekemään tämmöisiä vlogeja, niin ainakin tällä hetkellä se vaan on näin.
Yeah, hei, tämmösiä tällä kertaa, ja kuulkaa, palataan sitten taas ensi kerralla hyvien vilmeen pariin, ja heittäkää mulle ideoita live-lähetyksistä ja näin poispäin. Jees, ui, moikka! Open up the cover.